Moro moro. Terve, tästä päällikkö. Joo, Pasi laittoi viestiä äsken, ne tuloo kohta käymään, mutta nyt on se win to win. No niin. Voittaja Tiiossa. Aivan. Sehän voi olla mielenkiintoinen työmaa. Osaa nähdä minkälainen se sitten on. Että livenähän se sitten nähdään oikeasti, että mikä se on, mutta nähdään nyt vähän jo sneak peekkiä niin sanotusti. Meillä olisi kuule video siitä voittajasta, että Arpa vei Itävaltaan voiton, niin aha. Katsotaanko porukalla, minkälainen meitä odottaa siinä. Katsotaan, mitä siellä on. No tämä Win to Win-projekti, ohjelmahan tosiaan tarkoittaa sitä, että oli mahdollisuus Valtra-asiakkaille osallistua arvontaan, jossa pääsee voittaja osallistumaan tällaiseen täydelliseen entisöintiin. No, minun rooli tässä Win to Win-kampanjassa ja projektissa on se, että mun tarkoitus on täällä Valtran eli valmistajan päässä sitten hoitaa ja koordinoida tämä entisöinti. No, koulutukseltani olen insinööri ammattikorkeakoulusta. Tässä Win to Win-projektissa toimenkuvanani on toimia päämekaanikkona. Olen ollut aina kiinnostunut korjaamaan kaikkea. On luontainen asia korjata asioita ja tutkia, kuinka ne on toiminut. No tässä projektissa mä tuun todennäköisesti ehtii sitten varaosat ja katella teknistä tukimateriaalia pojille sitten, mitä tarvitaan. Mä veikkaan, että mä tunnen varaosakirjat paremmin kuin omat taskuni. Että. Tietysti tää on ollut aika jännittävää aikaa, kun tässä on nyt etitty ja odotettu, että kuka se voittaa ja millainen kone on tulossa. Että. Ja odottanut tietoa ja nyt me se tiedetään. Ja on ihan mielenkiintoista kuulla, että se on nytten Itävallasta tämä kone. Ja tosiaan näitä legendaarisia 6000 sarjan koneita. Ja oikein innolla odotamme, että saadaan kone suolahteen. Muistatko sä, Pasi, oliko siinä ikää kone? Se on joku 2004-2005 suurin. No eikö se ole jo sitten 16 vuotta vanha. Niin, penkki on vähän ollut. Siinä on muutaman kerran istuttu. Ei sitä tehdä niin kuin ihan vaan vasemmalla kädellä, että se tehdään niin kuin ihan 100-prosenttisella keskittymisellä. Ja eniten mä odotan sitten asiakkaan loppuun reaktiota, kun tämä projekti on maalissa, että päästään yllättää positiivisesti. Ja kun se on Itävallasta asti, niin se varmaan jonkun aikaa vielä ennen kuin se tulee, mutta ei ihan ajamalla tule. Ei, varmaan tule. Että viikko sitten takaisin ajamalla. Niin. Ja jos tulee mitään kysyttävää liittyen tähän entisöintiin tai muuta kommentoitavaa, kommenttia alakenttään, niin me palaamme mekaanikkojen kanssa teidän kysymyksiinne. Muista tykätä, jakaa ja tilata. Nähdään ensi kerralla.